No niin, tervehys Riistan YouTube-kanavan seuraajat. Tänä päivänä meillä on koeammunnassa tässä Savage 110 Storm. Siinä meni Sellier pelotin 140 grainia, eli 9,1 grammanen soft point. Ja kaliberi on 6,5 Creedmoor, millä ammutaan tänä päivänä. Ja tuota niin, tämä Savage 110 mallihan on yksi, tai se taitaa olla Jenkkilässä kaikista pisimpään valmistuksessa ollut kiväärimalli keskeytyksettä. Eli 60-luvun alkupuolelta yhtä kyytiä on tehty tätä kiväärimallia valmistettu, ja tämä on sitten kokenut matkan varrella pieniä muutoksia, mutta tämä Storm-malli, mikä tässä tänä päivänä on käsittelyssä, niin tämä pitää sisällään sitten muutamia hyvin mielenkiintoisia pointteja tukisäädettävyyden osalta. Eli tässä on vaihdettava peräharja ja vetopituuden säätö, ja kaikki tapahtuu sillä tavalla, että tänne ensin laitetaan otetaan perälevy pois ja tämä spacer, eli tämä vetopituuden säätöpalikka pois, ja sitten tämä perän harjan korkeuden tai tämä poskipakka osa, niin tämä lähtee pois. Ja näitä toimitetaan aseen mukana 5 kappaletta ja sitten 4 eri mittaista tämmöistä vetopituuden säätöpalikkaa. Ja ne on sitten semmoisia, että niin niitä pystyy yhdistelemään ja saa erilaisia vetopituksia tai saa sopimaan nuorille naisille ja vähän pitemmillekin ukoille. Niin oikein sillä lailla on näppärä. Kumitetut otekohdat tukissa, mukava vesisatteellakin. Ja sitten tämä tukin pohja, latvan pohja on täältä liukas, eli se ei tämmöisessä niin kuin tuetussa ampumisessa ettei takertele mihinkään. Eli mitä tässä nyt, perusjuttuja ja muuta, akkutrigger on nykyään näissä kaikissa, eli tuo laukaisukoneesta, jossa on tuommoinen liipasin varmistin, se löytyy näistä. Varmistin on 3 asentoinen tuossa kaulalla, ja keskimmäisessä asennossa pystyy aukaisemaan lukon, takimmaisessa lukonkampi menee ja eestä sitten laukea. Mutta Siinäpä ne sen mekanismin tärkeimmät. Irtolipas, 3 patruunaa tiukassa paikassa, 4 menee tuohon, mutta sitten se ei mene enää sitten paikalle ja lukkoon kiinni. Eli käytännössä 3+1 on tämän kiväärin kapasiteetti. Tosiaan tämä on saatavilla nyt Suomessa 308 ja 6,5 Creedmoorina, ja tämä Savagehan on hyvin suosittu tietyissä piireissä tuolla esimerkiksi Yhdysvalloissa, niin tätä näkee hyvin paljon Kanadassa, Alaskassa, ja sitten on hyvin suosittu siellä tietyissä käyttötarkoituksissa. Ja tässä on sitten mulla paketissa nytten Picatinny jalustalla Leopoldin kiikari ja VX5HD, eli löytyy suurennostakin sitten tähän tarkempaan työhön. Kokeillaan nyt muutamilla patruunilla vähän tätä käyntiä ja sitten perehdytään vielä erikseen vähän sen tuohon perään säätöpalikoihin ja minkälaisia niitä on. Tosiaan 5 kappaletta eri korkuuksia. Tämä on toiseksi matalin. Mulla on hyvin matalalla tuo kiikari tuossa. Ja tämä on tähän sopiva. Vetopituus on säädetty mulla nyt sillä lailla, että se on pikkusen lyhyt. Eli pulttilukon käyttöä, kun muistelette, että miten olen neuvonut sitä käyttämään, niin aina pikkusen lyhyt perään, niin se toimii mukavammin siinä. Ei siinä mitään. Paukautetaan tuossa vähän se tätä Hornady Precision Hunter seuraavaksi tuohon. Antaa 3 laukauksen kasoja tällä, niin nähdään vähän, että minkälaista käyntiä milläkin patruunalla on.
korosultaista hajontaa jonkun verran. Saattaa johtua tuosta etutukista. Otetaan sitä pikkusen taimmas tuossa. Saadaan sen rooli katsottua, että onko sillä, näissä joskus on kevytpiippuisissa aseissa sillä lailla, varsinkin tämmöisessä, jossa on tuommoinen edullisempi tukki, niin se saattaa olla tuo etutukipisteen kohta semmoinen, että tuota, niin se kannattaa ottaa lähemmäs tuota lukkoaktiota. Ammutaan tästä Sako Blade sitten. Hieman oli painetta siinä. Hieman painetta tuota, tuossa kampea avattaessa tuntuu. Kyllä näissä nallit on muutenkin vähän sen niin kuin käynti on oikein hyvän näköistä tuolla Bladeillä sitten, mutta tuota niin nallia kun kattelee näistä, niin pikkusen näyttää käyvän kuumana. Sellierpellot ja hylsyt oikeinkin niin kuin, tässä kaikissa on pikkusen, että voi olla, että on jotakin sulkuväliin liittyvää tai jotakin muuta, että se vähän pääsee tuota niin pullauttaa sitä, mutta katsotaan vielä tuossa vähän aikaa jäähytellään, mutta muutama sarja lisää, mutta lähdetään nyt katsomaan, että minkälainen tämä tukisäätö tässä vehkeessä on. No niin, eli käydäänpäs nyt pikkusen läpi tätä Savagen tukkiratkaisua. Eli tässä on tämä perustilanne silloin, kun tässä ei ole yhtään palikoita kiinni. Ja sitten nämä tämmöisillä väkäisillä nämä poskipakaat. Laitetaan tässä nyt vähän tämmöinen korkeampi. Tämä on hieman tiukka menemään tuohon päälle. Tämä on niinku semmoinen, että se on jännityksissä. Ja se pannaan tuolta niin, että nuo koukut tulee tuohon taakse, että se pääsee sitten siitä menemään tuonne alas. Kunhan saan pieksettyä tämän sinne paikalleen oikeaa kautta. Tuolta noin lumpsahti. Ja sitten mä lyödään tuonne eteen. Elikkä se on silloin lukittunut niillä koukuilla tuohon. Ja se ottaa nyt tässä vaiheessa sitten tuota peräkappaletta. Ja tässä on just näitä, että on pitempää. Ja sitten on näitä lyhyempiä. Ja näistä voi kasata sitten sopivan mittaisen. Nämä menee tällain päällekkäin kivasti. Eli tuota, pannaan siihen nyt tuommoinen keskimittainen tai aika pitkä yksittäinen pala. Ja sitten tämä perälevy tulee tänne kiinni, joka sitten meisselillä, vaan tuosta ristipäämeisselillä kiristellään paikolleen. Ja tuota niin, nyt tämmöinen tukki, mikä on tällä lailla fiksattu sitten siihen, niin tämähän ei ole mikään pikasäätäjän unelma. Tämä on siitä hyvä, että tässä ei ole minkäänlaisia ulokkeita tässä perässä. Eli tämä on molemmilta sivuiltaan sitten tämmöinen smoothie. Ei ole risuihin tarttumassa, mutta silti on henkilökohtaisten mittojen mukaan säädetty tämä tukki. Eli tämä on näinkö tässä Savage 110 Storm-mallissa, niin minun mielestä hieno ominaisuus, että kun näitä on aika paljon tosiaan noita paloja, niin nämä niin kuin käytännössä saa kyllä hyvin säädettyä tämän kiväärin itse kullekin. Eli metsästyskiväärin ne tukin säätöä ajatellen erittäin hyvä systeemi tämmöinen, ei pikaa säädettävä, vaan tämmöinen erillisellä säätöpalolla varustettu, joka pystyy sitten kassaamaan semmoiseksi kuin itse haluaa ja mikä itselle sopii. Se on huomattava, että tästä saa sitten myös erittäin lyhyen tästä tukista. Saa naisille, nuorille sopivaksi. Ja sitten ei kuitenkaan tarvi, esimerkiksi nuori lapsi kun kasvaa siitä, niin
se sitten niin ei tarvitse alkaa miettimään, että minkälaista tukkia sitä sitten hommataan, vaan pystyy sitten jatkamaan tätä olemassa olevaa ilman, että tarvitsee mitenkään niin sitä sitten murjoa missään vaiheessa. Samaten sitten poskipakan korkeus, että se on sitten sopiva sille optiikalle, mitä käytetään. Tässähän on semmoinen mukava puoli sitten näin niin aseen purkamista ajatellen, että lukon saa myös silloin pois, kun tuo poskipakka on tuolla kiinni. Eli sehän on monesti semmoinen homma, että poskipakka pitää irrottaa, koska se tulee tuonne niin eteen tuon lukon liikealueen puolelle, että sitä ei sitten saa ilman poskipakan irrottamista pois, mutta tässä savakessa saa. Palataan taas. Morjens.